Huomenta kaikille. Tämä on mulle tosiaan niin kuin aika varhainen. Mä oon ihminen, mikä ei koskaan näe toimistolla ennen ysiä eikä osoita elomerkkiä ennen puolta päivää. Tämä on aika harvinaislaatuista. Katsotaan, mitä mä puhun. Vähän siitä, niin kuin, sori, että mulla on äänipainoksissa, kärsin allergiasta ja tämä on ehkä pahin aika siitä. Toivotaan, että kuuluu, jos jollekulle on vaikeuksia, niin huitokaa tai heittäkää jollain. Eiköhän me siitä päästä eteenpäin. Vaikka tässä heti aloitusslaidissa on taustalla tämmöinen aika tyyppinen häkätön kuva, se on ihan todellinen, sitä ei ole lavastettu, niin mä en aio puhua häkätonaista koko aikaa, enkä aio ruokkia stereotypioita ihan hirveästi. Vähän ehkä kiinnostaa tietää, että kuka mä sitten oikein olen, miksi mä tuun kertoa teille tällaisia juttuja. Sitä voi lähestyä niin kuin tälleen formaalisti, mitä mä teen duunia. Eli mä oon Mikkelin ammattikorkeakoulussa datasta ja teknologiasta vastaava tutkimuspäällikkö, yksi monista. Mulla on aika tekninen tausta, mä oon koodannut työkseni. Sen jälkeen, että koodaaminen on hiton raskasta duunia ja mä rupesin suunnittelemaan niitä juttuja. Sitten mä muuten oon puuhastellut koko pienen ikäinen kaiken digin parissa. Syön dataa aamupalaksi ja niin poispäin. Mä olen myös kouluttautunut sellaiseksi. Pyrin korjaamaan vahinkoja parhaan kykyni mukaan. Toivon mukaan kohta voin esittäytyä muunakin kuin insinöörinä. Mun niin kuin fokus tämän niin kuin formaalin koulutuksen puolesta on teknologia ja ihminen yhdessä. Ja sitten jos ottaa talouden, niin saa vielä vähän puitteita toimia. Mutta oikeasti se kiinnostava juttu on sitten, että mitä mä teen silloin, mitkä ne niin kuin mun Batman-projektit. Ja on kaikenlainen tämmöinen digiaktivisti, jotain vertauskuvia tässä ei ole, niin mä voin väittää olevan niin kuin avoimuuden evankelista ja edistän just tämmöisiä niin kuin avoimen teknologian ja teknologian popularisoinnin juttuja. Muun muassa näiden asioiden takia päädyin perustamaan HackLab Mikkelin ja toimin Open Knowledge Finlandin Mikkelin alueen koordinaattorina. Ja omistan kyseiset lasit, ne on ihan hauskaa. Mä pidin joskus opiskelijoille pienen puheenvuoron siitä, että miten digitaalinen maailma muuttuu, ja sitten sitä mun puheen jälkeistä mielentilaa kuvailtiin tällaisella sitaatilla sinuhe egyptiläisestä. Me synnyimme outoon aikaan, kaikki liikkuu ja muuttaa muotoaan, niin kuin savi savenvalajan levyllä, ja niin poispäin. Ja tämä on ehkä aika hyvä siitä, että jos miettii vähän aikaa taaksepäin, tämä kyseinen 3D-tulosti, mikä tässä on näppärästi teipillä korjattuna, kuvastaa HackLab Mikkelin henkeä. Ne edustaa just sitä, että ei niin kuin voisi voinut funtsia joku vuosikymmen takaperin, että mä aion niin oikeasti tulostaa kamaa itselleni. Tätä kautta päästään siihen, mistä mä oikeasti aion puhua. Mä ajattelin, että ensin ihan niin kuin lyhyesti vähän niin kuin jutella siitä, että mikä on digitaalinen mielestä. Se on aika semmoinen niin kuin teknologinen näkökulma siihen. Mä näen sen ja sit siitä päästään siihen, että mitä ihmeen uusia taitoja se voisi vaatia. Ja minkä takia ne on niin oleellisia. Ja siitä päästään ehkä niin tähän tämän pihviin, miten digitaalisessa kulttuurissa luovitaan. Ja ne, ketkä toivoo kuulevansa kulttuurista, niin taiteesta tai jostain musiikista, niin pettyy karvaasti. Mä käytän kulttuuria kattamaan kaiken, mitä ihminen tekee. Se on ihan sama, onko se niin jotain vulgaaria grafiikoita vessan seinällä vai sitä, miten käyttäydyttä ei puhu kulttuuria, mitä ihminen saa vaan aikaan. Sitten funtsitaan vähän tuossa, että mitä mahdollisuuksia se ehkä avaisi. Case esimerkkinä HackLab Mikkeli. Härskisti olen myös kävelevä mainos HackLab Mikkelistä. Ja sitten vähän mulkoillaan kristallipalloa, että miltä se tulevaisuus mahtaisi näyttää. Miltä tämä kuulostaa? Mä saatan harhailla aika paljon aiheesta. Mä tykkään puhua tästä. Katsotaan, onko tämä niinku noin 40-minuuttinen semmoinen suurin piirtein järjellinen, koska aloitettiin minuutti myöhässä, niin mä voin lopettaa 10 myöhässä. Digitaalinen maailma on, se on toisaalta, ei se nyt ole mikään semmoinen, että se on niin yhtäkkiä tullut, ja sitten huomaa, että ei hittu, me eletään digitaalisuudessa. Ehkä meidän pitäisi lähteä ensin liikkeelle siitä, että miten me on päädytty, mikä on niin digitalisaatio. Lyhyt vastaus. Digitalisaatio johtaa tapahtuu just nyt. Sen takia, koska muodollakin. Nyt on ensimmäinen hetki ajassa, kun se on mahdollista. Ja mun mielestä kaikki jutut tapahtuu silloin, kun ne voi tapahtua. Jos ne on niin jonkin suuntaan olevaa kehitystä, ei tarvitse olla edes positiivista kehitystä niin digitalisaationkin suhteen. Nyt on ensimmäinen hetki, kun teknologia on riittävän halpaa. Sitä on riittävän paljon saatavilla.
pystytään yhdistämään eri asiat toisiinsa. Funtsitaan jotain palveluita, mitkä oli vielä vuosikymmen sitten täysin niin kuin saavuttamattomissa ihmisille, niin jos mä haluan, niin mä voin ostaa kuussa tekoälyä palveluita. Sitten eri asia, mitä hittoa mä se vieläkää kysykö sellaista. Mutta tämä on niin kuin kertoo, minkä takia se tapahtui nyt. Se johtaa aikakauteen, josta voi funtsia, että joku kutsuu sitä digitaaliseksi murroksiksi, joku kutsuu sitä digitaaliseksi vallankumoukseksi. Ne on vähän semmoisia hypetrendejä. Se on vaan niin kuin ajanjakso, mikä koittaa, digitalisoituu. Ja mun mielestä niin, että teknologia toimii siinä tietynlaisena katalyyttinä, niin kuin Mooren laki sen ennusti, ja niin se on toteutunut viime vuosina. Siinä muuttuu kaikki yhteiskunta, tapa toimia, kulttuuri. Siinä muuttuu tavat tehdä työtä ja viettää vapaa-aikaa jollain tavalla, mutta sitä muutosta ajaa aina ihmiset, ei teknologia. Se lähtee ihmisten ajattelusta liikkeelle. Teknologia antaa siihen jotain keinoja. Ja tuossa on tuommoinen tietty vastakkainasettelu, mitä törmää ihan älyttömän paljon. Suomessa kun puhutaan digitalisaatiosta ja digitaalista aikakaudesta, niin ensimmäisenä ruvetaan piirtämään numeroita ja vetämään käyriä fläppitaululle. Ja se menee aina siihen, että miten saadaan juttuja tehtyä tehokkaammin tai halvemmalla. Ja sitten se johtaa just siihen, että jos mä tilaan vaikka e-kirja jostain, niin mä ihmettelen, että miksi tässä on sivut? Mitä mä teen e-kirjassa sivuilla? Tai jos mä haluan lainata sellaisen kirjastosta, niin ne voi olla niin kuin kaikki varattu. Miten niin kuin e-kirja voi olla loppu? Siis tämä on niin kuin esimerkki ajattelusta, kun on vaan otettu jotain vanhaa ja tehostettu sitä. Pitäisi niin kuin sallia semmoinen tietynlainen luova tuho. Kaikki mikä on turhaa ja tarpeetonta, niin ammutaan alas. Kyllä sieltä nousee jotain uutta tilalle. Siitä on ihan tutkittua faktaa, että ne yhteiskunnat, missä luovaa ja tuhoa ei jarrutella liikaa, kehittyy huomattavasti nopeammin kuin ne, missä sitä koitetaan pelastaa ja tekohengittää. Tämä on varmaan, mä en muista kenen se alun perin on, Xerox ennen kuin teki tulostimia, teki kaikkea tosi siistiä, mä en tiedä mitä sitten tapahtui välissä, mutta he on esittäneet tällaisen ajatuksen, että teknologia toimii kaikkein parhaiten silloin, kun sitä ei niin kuin mitenkään tiedosta käyttävänsä. Se on vaan niin kuin sitä tehdään, mitä tehtäisiin muutenkin, mutta se vaan tapahtuu helpommin. Ja silloin ollaan saavutettu se piste digitalisaatiossa, mihin on haluttukin päästä, kun ei mietitä sitä, että mä lainaan e-kirjoja, kun mä haluan lainata lähtökohtaisesti e-kirjoja, mä haluan lähtökohtaisesti lukea. Ja siihen pitäisi päästä niin kuin digitaalisen maailmankin suhteen. Ikävä kyllä aina, kun menee kuuntelemaan kaikkea puheenvuoroja, niin siellä höyrytään menemään siitä, mikä joku juttu on just sillä hetkellä ihan älyttömän siistiä. Mä oon poiminut omasta näkökulmastani joitain ominaisuuksia. Ja nämä on varmaan sellaisia, mitä pystyy yhdistelemään sit omasta näkökulmastaan siihen maailmaan, minkä kanssa on tekemisissä. Esimerkiksi nopeus on tärkeä ominaisuus. Mä oon nostanut sen ihan ensimmäiseksi, koska se johtaa siihen, että kaikki tapahtuu tosi nopeasti, muutos tapahtuu tosi nopeasti. Kaikkien asioiden myös odotetaan tapahtuvan tosi nopeasti, joka johtaa kärsimättömyyteen. Ihan jos miettii vaikka omaa käyttäytymistä, niin jos mä tilaan netistä jotain, niin mä en tilaa sitä pääsääntöisesti Suomesta, koska mä en jaksa odottaa viikkoa, että ne ihmettelee, että lähtisiköhän se joskus tulemaan. Jos mä tilaan sen jostain Jenkeistä, niin se lähtee samana päivänä. Se on niin kuin Jenkeistä nopeammin mun kotiovella ja halvemmalla kuin Suomesta tilattuna. Musta on tullut ihan älyttömän kärsimätön. Mutta samalla se on niin kuin jotenkin käsittämätöntä, että miten tämmöiseen tilanteeseen on voitu päätyä. Ja silloin niin kuin pitäisi funtsia myös siinä nopeudessa. Totta kai se antaa itselle työkaluja digitaalisen välineiden kautta toimia nopeammin, mutta sitten kaikki odottaa myös muutenkin. Silloin päästään tilanteeseen, että prosessit on oltava myös nopeita. Pitää olla nopea liikkeessä, joku organisaatio ei voi jäädä jahkailemaan juttuja, suunnittelemaan niin kuin loputtomiin. Toinen, mä painiskelin kumpi niistä on tärkeämpi, data vai nopeus. Mutta data on kaikkialla. Kaikista meistä jää digitaalinen jalanjälki. Me ei voida tehdä tasan yhtään mitään ilman, että siitä kertyy dataa. Se, että mä oon täällä tänään, vaikka mä en olisi kertonut kenellekään siitä, niin mun puhelinoperaattori tietää sen väistämättä, kun mun puhelin on taskussa, se on koko ajan paikantanut itsensä kaikkien niiden tukiasemien välillä, tietää tasan, missä mä liikun. Se on aika vaivalloista, jos mä haluaisin itse tietää sen, pyytää operaattoria kertomaan, että missä mä oon ollut. Samaten kaikki, mitä mä ostan, kaikki, mitä mä kulutan. S-ryhmä varmaan tuntee mut paremmin kuin mä itse. Ja se on toisaalta aika huolestuttavaa, koska se johtaa siihen, että jos ei ymmärretä dataa, ei ymmärretä mitä se on, mitä meistä kerätään, niin sitten saattaa olla se, että
ei ymmärretä, millä tavalla meidän yksityisyys voi vaarantua. Mitä tietoa, haluanko me oikeasti, että S-ryhmä tietää sen, että milloin mua harmittaa, sitten se varmaan näkee, että no nyt se on käynyt ostaa sixpackin kaljaa. Tai sitten mä oon juhlinut jotain, mä en tiedä, se voi olla vähän kummipaan, katsotaan mitä muuta sen kanssa on ostanut. Ja sitten jos on pieni paikkakunta, esimerkiksi Mikkeli, siellä on tämmöinen S-ryhmän S-mafia, joka yllättäen omistaa myös kaikki ruokaravintolat ja juomaravintolat. Jos se yhdistää siihen päivittäistä varakulutukseen, niin hän saa tietää tasan, mitä mä teen siellä. Se on aika toisaalta huolestuttavaa. Edward Snowden sanoo myös hyvin yksityisyyden suojasta, että se ei ole niinku riittävä syy, että ei mulla ole mitään salattavaa. Että ei mua kiinnosta. Se on vähän sama kuin ei mua kiinnosta sananvapaus, kun ei mulla ole mitään sanottavaa. Kaikki verkostoituu. Sen lisäksi, että verkostoituu, niin kaikki hajaantuu. Ennen oli semmoisia keskittymiä vallalla. Mä puhun keskittymistä vähän lisää tuossa. Mutta nykyään se menee niin, että valtakeskittymiltä se on mennyt kehille. Ihan niin kuin sit valta demokratisoituu samalla. Ainakin länsimaissa yhteiskunnissa hyvin paljon. Ja sitten se johtuu myös, se johtaa tilanteeseen, että sen lisäksi, että se valta hajaantuu, tieto hajaantuu ja osaaminen hajaantuu, ihmiset toimii kaikenlaisissa verkostoissa ja vuorovaikuttaa huomattavasti enemmän. Mistä seuraa se, että kun ne ei ole keskittymiä, niin ne ei ole enää keskenään samanlaisia, vaan voi olla hyvinkin monentyyppisiä ja monenlaisia ihmisiä, monenlaisia ajatuksia. Ja siitä on tullut aika paljon kaikenlaisia yhteentörmäyksiä, etenkin jos seuraa mediaa ja kulttuurien liikkeitä. Avoimuus näkyy tavalla tai toisella. Se tarkoittaa avoimuutta uusia ajatuksia kohtaan, se tarkoittaa toimintatapoja, se voi tarkoittaa organisaatiokulttuuria, mutta lähtökohtaisesti koko ajan on liikuttu siihen, että enemmän ja enemmän avataan asioita muille. Ja siihen on toisaalta hyvinkin yksinkertainen syy taustalla. Se on itsekkyys. Jos mä oon avoin siitä, mitä mä teen, jos se on siisti juttu jollain tapaa, niin tosi todennäköistä, että joku muukin kiinnostuu siitä, se ehkä haluaa maksaa mulle, että mä teen sitä, tai sitten tulee jeesiin mua siinä, ja sit mä pääsen helpommalla. Joka tapauksessa, jos siinä on mitään järkeä, mitä mä teen, jos mä oon avoin siitä, niin mun ei välttämättä tarvitse edes kertoa kellekään sitä, kun ihmiset kiinnostuu siitä automaattisesti, tai itsestään sen takia, kun mä viestin sitä, mitä mä teen avoimesti. Tämä on niin kuin aika hyvä oivallus, mikä tulee, mulle tämä tuli niin kuin taas se mun teknisen taustan puolesta, avoin lähdekoodi toimii juuri näin. Osa syytä sitten näkee, miksi on avointa, totta kai se ideologia, mutta myös se, että toivotaan aina, että joku muu korjaa mun bugit, kun mä vähän koodaan. Disruptiivisuus. Tämä on niin kuin, jos kuuntelee Slashissa tai jossain niin kuin pitchejä, niin tämä tulee niin kuin esiin sijasti, että saa näppylöitä jo koko sanasta. Mutta tässä yhteydessä ehkä se tarkoittaa myös sitä, että ne keskittyvät, missä säänneltiin asioita, niin niitä on nyt häiritty niin paljon, että ne ei voi enää säädellä. Tästä johtuu myös toinen trendi ja sana, mistä rupeaa saamaan pikkuhiljaa näppylöitä, eli kokeilukulttuuri. Ne pohjautuu just tähän, että jos voidaan löytää tapoja häiritä status quota, jotenkin tuottaa sinne jotain uutta nopeammin. Niin jos voidaan löytää joku tapa kumota sanonta, näin se on aina ennenkin tehty, tai eihän se voi näin toimia. Mun mielestä siinä on niin motivaatiota enemmän kuin missään muussa. Jos joku sanoo noin, niin sitten kun se on ihan sama, mitä se maksaa, paljon se vie aikaa, niin mä otan elämän tehtäväksi, niin kumota sen. Ja viimein mun mielestä niin yksilötasolla näkee digiajassa, kun ihmisillä on ihan älyttömästi enemmän mahdollisuuksia ja tietoa, niin ne tekee myös paljon yksilöllisempiä valintoja. Ne saattaa olla, että niin ne valinnat, mitä tekee vaikka sosiaalisessa mediassa, niin niillä viestitään itsestä jo heti. Tai jos mietitään kulutuskäyttäytymistä, niin ihmiset viestii sillä, mitä ne ostaa, minkälaista elämäntyyliä ne viettää. Ja samalla se asettaa myös vaatimuksia siihen, että miten suhtaudutaan ympäröivään maailmaan. Saattaa olla, että tehdään eettisempiä valintoja, saattaa olla, että boikotoidaan tuotteita. Tai tulee jotain ihan älyttömiä hittejä jostain jutusta, mitä ei ole voinut ymmärtää silleen mitään järjellistä syytä muuta kuin se ihmisen omat yksilölliset valinnat. Ja siitä päästään silloin siihen, että minkälainen on digiajan kulttuuri. Jos se maailma on ton tyyppinen, se on syntynyt näistä syistä, siinä esiintyy tällaisia ominaisuuksia. Kuinka moni teistä kokee itsensä digiajan kansalaiseksi? Määritelmästä riippumatta. Hyvin moni. Kuinka moni teistä voisi kuvitella, että olisi tämmöinen niin kuin digitaalinen kulkuri? Se on mun oma suomentama digital nomad. On tämä termi. Ihmisiä, mitkä voi elää missä päin maailmaa vaan, vaikka sen mukaan, että okei, tällä hetkellä on vaikka halpaa asua jossain
Välimeren maissa ja siellä on ihan kivaa sää verrattuna siihen, että nyt täällä näyttäisi vähän koleelta. Sitten voi tehdä duunia siellä, voi liikkua sinne, jos haluaa. Mulla on tällainen, tämä on Viron e-kansalaisuuskortti. Mä en varsinaisesti ole Viron kansalainen, mutta mulla on tämä kortti sen takia, että koska Virolla on unelma. Ne haluaa 10 miljoonaa tuommoista digitaalista siirtolaista omiksi kansalaisikseen. Mä voin tämän kortin avulla missä tahansa maailmalla ollessani perustaa firman Viroon, avata pankkitilin Viroon, ostaa kiinteistöjä ja tehdä ihan mitä tahansa toimintaa, käymättä koskaan Virossa. Tämä on vaan niin kuin tosi paljon mahdollisuuksia. Miettii EU:ta. EU on tuomassa sellaisen lainsäädännöllisen muutoksen, että nämä Viron jutut on käytävä kaikissa jäsenmaissa. Mä voin käyttää vaikka suomalaisia palveluita tällä Viron kortilla. Ja nämä on mun mielestä sellaisia siistejä juttuja, mitä liittyy niin kuin digien kulttuuriin. Ei tietenkään se koski kaikkea, ei kaikki halua olla sellaisia. Mutta ne on niin kuin ilmiöitä, mitkä niin kuin aukeaa tämän myötä. Sitten tuossa on Maailman talousfoorumin tämän vuoden julkaisu tulevaisuuden työpaikoista. 65% lapsista, jotka aloittaa tänä vuonna 2016 peruskoulun, tulee työskentelemään työpaikoissa, mitä ei ole vielä keksitty, tehtävissä, mitä ei ole vielä olemassakaan. Jos mentäisiin aikakoneella, jossain vaiheessa esitystä mennään aikakoneella eri suuntiin, mutta jos nyt mentäisiin aikakoneella 20, 40 tai 60 vuotta eteenpäin, niin miten kykenevä olisi ymmärtämään, mitä siellä tapahtuu, minkälainen kulttuuri se on, minkälainen henki siinä on. Jos miettii ihmisiä vaikka 40 vuotta sitten, ne tulisi tänne ja kaikki tehdään somessa, kaikki tehdään internetin kautta, niin se voisi aiheuttaa tietynlaista sopeutumisvaikeutta. Mutta toisaalta ne on aika semmoisia pieniä juttuja. Teknologia kiihtyy yhä nopeammin, kehittyy yhä nopeammin, ja lyhyessä mittakaavassa ihmisillä on aina tapana liioitella niitä. Jos mä kysyisin, minkälainen on 20 vuoden päästä maailma, niin todennäköisesti ne visiot olisi liian villejä. Ja jos mä kysyn, mitä se on 60 vuoden päästä, niin ne on liian vaisuja. Tänne ei ole tarkoitus olla mikään sellainen kaiken kattava katsaus digiajan kulttuurista. Tämä on enemmän tämmöinen niin kuin johdantoa siihen mun omaan ajatusmaailmaani ja siihen, että miten sitä tukee sitten niin kuin ympäröivät tutkimukset ja artikkelit. Oikeastaan se, minkä takia mä halusin tästä puhua alussa, on se, että sitä päästään siihen, että jos yhteiskunta on tämän tyyppinen, tällaisia ominaisuuksia, osasta meistä tulee digitaalisia kulkureita, niin minkälaisia taitoja se vaatii? Mitä meidän pitäisi tehdä, jotta me voitaisiin esimerkiksi valmentaa niitä 65% lapsista, jotka tulee työskentelemään sellaisissa tehtävissä, mitä ei ole vielä olemassa, mitä me ei voida edes keksiä, että me valmennetaan niihin 65%, mitkä häviää silloin taustalta. Mä haluan siteerata ruotsalaista tosi hyvää puhuja, futuristi Stefan Hyttfors, joka sanoi joskus puolisentoista vuotta sitten esityksessään näin, että kaikkea toimintaa pitäisi tarkastella digitaalisen linssin läpi. Ei tehdä mitään digistrategioita, digivisioita. Se ei ole mikään niin kuin itsenäinen erillinen kokonaisuus. Ja tästä tosi hyvä vertauskuva oli sähkö. Sähkö muutti ihan älyttömästi. Sähkö muutti kaiken, kun se tuli. Miten dorkalta se kuulostaisi, joku tulisi sanomaan, että meillä on tämä sähköstrategia. Meillä on tämä oma toiminta ja sitten meillä on tämä visio, miten me käytettäisiin sähköä. Heiteltäisiin varmaan jollain niin kuin vihanneksilla ja buuattaisiin ulos. Et se niin kuin seuraa niin kuin firmojen toimintaa, organisaatioiden toimintaa, niin siellä on jotain ihan käsittämättömyyksiä. Siellä voi olla jotain digipäälliköitä tai digisuunnitelmia, visio 5 vuodelle ja kaikkea muuta, mikä kuulostaa vähintäänkin kommunismilta. Sitten kun pääsee tarkastelemaan asioita sen digitaalisen linssin läpi, niin siinä on ihan hyvä olla yhtenä vahvuutena ohjelmointiajattelu. Ja mä itse näkisin, ja moni muukin näkisi niin, että looginen päättely ja ongelmanratkaisu, se on se niin kuin ydin koko ohjelmointiajattelussa. Kuinka moni teistä tietää tai on tutustunut esimerkiksi, mitä Linda Liukas puhuu ohjelmoinnista? Nämä on hyvin samansuuntaisia ajatuksia, mitä Lindalla. Linda on toinen kirjoittajista Koodi 2016 kirjassa, mikä avaa esimerkiksi näitä vähän tarkemmin.
jos haluaa lueskella. Tosi miellyttävää luettavaa muutenkin. Mutta siis se, että kun pystytään ajattelemaan ongelmia syy- ja seuraussuhteita, pilkkomaan niitä ja ajattelemaan niin kuin systeemisesti niin, että tiedetään, että mikä on se kokonaisuus, nähdään, miten joku pala vaikuttaa, minkälaisia vuorovaikutuksia sillä on, niin siis se avaa kokonaan uuden semmoisen leikkikentän, missä pystyy muuttamaan niitä paloja, ajattelemaan, miten se muutos voisi tapahtua. Ja sitä seuraa myös se, että jos se taito puuttuisi, ei kykene ymmärtämään, että miten jotkut asiat toimii nykyään. Vaikka joku kulkuväline, mä istuin bussissa, mulla ei ollut aamulla tuossa, mulla ei ollut kauheita epäluuloja sitä, että pääsinkö mä perille. No oli vähän, se käyttäytyi oudosti. Mutta mä niin kuin pääsääntöisesti mä luotin siihen, että se on linja-auto. Kyllä mä tiedän, linja-autot kulkee ja ne menee eteenpäin, miten ne toimii suurin piirtein. Ehkä mä pystyisin hätätilassa vielä vaihtamaan renkaan siihen, jos se puhkeisi. Mutta sitten jos kyse on jostain teknisestä asiasta. Kuinka moni teistä tietää, mikä on lohkoketjuteknologia? Tai kuullut siitä? Kuinka moni luottaisi, jos sanottaisiin, että terveydenhuoltojärjestelmä perustetaan sen päälle? Virolaiset on tekemässä sitä. Kuinka moni teistä on kuullut Bitcoinista? Bitcoin perustuu lohkoketjuteknologiaan. Kuinka moni luottaa Bitcoiniin? Kuinka moni vaihtaisi kaikki rahansa Bitcoineiksi? Tästä seuraa just se, että jos ei tunne teknologiaa tai ymmärrä, miten se toimii, niin se luottamus on vaikea synnyttää. Okei, sitten siihen liittyy ehkä muitakin, etenkin Bitcoinin suhteen. En kyllä laittaisi itsekään siihen kaikkia rahoja, niin olisi kannattanut joskus, mutta ei enää. Mutta sitä syntyy sellaisia niin kuin epäluuloja, ehkä esteitä. Jos niin kuin käyttää edelleen tätä kulkuvälineanalogiaa, niin on helpompaa ryhtyä vaikka autonkuljettajaksi kuin Bitcoin-analyytikoksi. Ja sitten kun olisi sellaista ajattelua näistä asioista, niin se avaisi sitä, että näitä esteitä poistuisi, syntyisi luottamus tai epäluottamus. Ja sitten mikä mun mielestä on tosi oleellista, kun tietää, miten asiat toimii tai miten ne voisi toimia, että pystyy analysoimaan niitä kokonaisuuden osia, pystyy kyseenalaistamaan. Maailma on täynnä aivan järjettömiä prosesseja, aivan järjettömän huonoja järjestelmiä. Malli esimerkkinä verkkopankki. Se ei muuttunut juuri yhtään koko olemassaolonsa aikana. Kukaan ei ole ollut painetta, ei ole syntynyt kauheasti uudenlaisia verkkopankkeja. Joitain kokeiluja on, mutta niissä on taas niin kuin omanlaisia ongelmia. Ja tämä on mun mielestä tosi tärkeä juttu, minkä ohjelmointiajattelu myös avaa. Jos niin kuin tietää, että mä voisin tehdä tämän paljon paremmin, niin se on niin kuin jo puoli voittoa. Toinen puoli on se, että jos tekee sen paljon paremmin. Ihmislähtöisyys on toinen asia, mikä pitäisi olla siinä digitaalisessa linssissä. Marko Ahtisaari puhui tosi hyvin tuossa keväällä konferenssissa, kun hän sanoi, että ei voida puhua ihmiskeskeisyydestä. Eikä voi, niin kuin, ei ole enää semmoisia keskiöitä maailmassa. Mä sanoin sitä hajautumisesta äsken. Se on myös tapahtunut, että ei voi ottaa ihmistä ja laittaa jonkun asian keskelle. Kun ne keskiöitä on monta ja ne on vähän eri ulottuvuuksia. Pitää puhua ihmislähtöisyydestä. Pitää puhua empatiasta. Palvelumuotoilu on aika semmoinen, niin kuin, ei mikään ihan uusi juttu, mutta jos sitä yhdistää ohjelmointiajatteluun, se lähtee empatiasta. Se lähtee siitä, että ymmärretään se ongelma ja ymmärretään se porukka, kenellä se ongelma on. Sitten pystytään muovaamaan siihen vaikka minkälaisia juttuja. Ja digitalisaatio tarjoaa älyttömästi välineitä erilaiseen vuorovaikuttamiseen ja ihmisten huomioimiseen. Mutta niin kuin mainittu, se aiheuttaa myös paineita. Läpinäkyvyyden paine, muutosnopeuden paine, kyky kommunikoida ja osallistaa. Yksi esimerkki ihmisen osallistamisesta ja huomioimisesta on sellainen peli Steamissa kuin Legend of Grimrock. Se oli joskus julkaisuaikaan, sitä on varmaan 4 vuotta tai jotain sellaista, Steamin myydyimpiä pelejä. Steam on siis alusta, missä myydään lähes kaikki tietokonepelit nykyään, ettei ole mikään pikkujuttu olla siellä myydyin peli. Ja siinä kehitysvaiheessa nämä kehittäjät piti sellaista blogia, missä ne kuvailit, mitä ne on tekemässä. Sitten ne laittoi jotain käyttöliittymiä sinne ja ne oli tehneet sellaisen kuvan sitten, missä oli... Ne oli suunniteltu alun perin sitä peliä pelattavaksi tabletilla. Sä tökittäs sormella. Niillä oli sellainen kuva, missä oli vielä ne käyttöliittymät jäljellä. Sitten ne keksi jossain vaiheessa, että ei tätä pelata tabletilla, tätä pelataan tietokoneella. Sitten ne otti ne pois ja laittoi uuden kuvan, että no niin, eikö tämä näytä paljon siistimmältä. Niin oli tullut yksi tyyppi kommentoimaan, että saisiko ne takaisin ne vanhat
ohjaimet, mitkä sinne ruudulla, että hän haluaa sinne. Ja oli ihmetellyt, että minkä takia, että kun tämähän on niin kuin näppäimistö on paljon parempi kuin tökkiä niin kuin sitä ruutua. Tämä oli kommentoinut, että hän on halvaantunut, mutta hän voi semmoisella pillillä tökkiä sitä ruutua. Sitten ne laittoi 2 tuntia myöhemmin kuvan, että nyt ne on laitettu takaisin. Sitten lähti leviä ihan sairaasti. Redditissä ja joka paikassa se niin kuin levisi linkkeet. Uskon, että joku teki tälleen. Ne sai ihan älyttömästi ilmaista mainontaa sen takia, kun ne otti huomioon niin kuin tämmöisen kohderyhmän, ne pystyi samaistumaan siihen. Ja sitten totta kai siinä kävi niin, että niillä sattui olemaan se valmiina. Mutta se olisi ollut helppo vaan sanoa, että ei, ei tämä kuulu meidän strategiaan. Meidän strategiaan kuuluu sähkö. Sitten on tämä yksi suosikkiaihe. Mä kutsun tätä nyt tekemisen kulttuuriksi. Mä rupean saamaan niitä näppylöitä siitä kokeilukulttuurista. Jos menee jonkun vaikka sanotaan Sitran sivuille katsoa niitä videoita kokeilukulttuurista, niin se on hirveä hype. Sillä tehdään vaikka mitä, mutta ei siellä oikein varsinaisesti kerrota, miten se nyt ihan oikeasti tapahtuu. Se kaava on tosi simppeli. Se lähtee taas sitä empatiasta. Pitää ymmärtää, kenelle ollaan tekemässä ja mikä siellä mahtaisi olla se ongelma. Sitten mietitään, mitä me haluttaisiin kokeilla. Hirveän usein kokeilukulttuurissa käy niin, että kokeillaan nyt vähän kaikkea. Mitä enemmän kokeillaan, niin sitä parempi. Sitten vastapainona se, että suunnitellaan kaikki valmiiksi ja sitten kokeillaan sitä suunnitelmaa, että osaisinko mä suunnitella kaiken. Mutta pitäisi osata suunnitella se sillä tasolla, että tiedettäisiin, mitä mä niin kuin olen kokeilemassa. Voihan se olla, että kokeillaan sitä, että jos ottaisiin kaikki tuolit tästä pois. Jos te seisoisitte, niin voisiko teillä kivempaa seurata? Tiestikö, että jos te seisoisitte, niin teidän kroppa kuormittaisi 200% enemmän lihaksia kuin se, että te istutte. Se voisi olla kokeilu. Mutta kokeilussa on myös tärkeää se, että kun se on tehty, niin sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Ei ole sille, että me nyt kokeiltiin ja nyt kävi näin ja mitä sitten kokeillaan vähän lisää. Ja sitten siinä on kyse taas ajattelumuutoksesta. Sitä nimitetään jossain paikassa yrittäjämäiseksi ajatteluksi, mutta mun mielestä se on niin kuin omilla aivoilla ajattelua. Vastuun ottamista asioista. Ja sitä, että niin kuin pyrkii taas empatian kautta ratkaisemaan asioita. Tulevaisuuden taitoja on listattu erilaisissa tutkimuksissa, mitä tarvitaan selviytymiseen esimerkiksi 2050 tai 2020 tai 2040 työelämässä. Siellä on aina empatia. Siellä on hirveä liuta teknisiä taitoja, ja kaikki loput on teknisiä aina, mutta sitten siellä on se empatia. Kokeilemistakin pitäisi tukea. Ne on ihan itsestäänselvyyksiä, pitäisi palkita siitä ja hyväksyä epäonnistumiset. Koska muuten se on jotain pilotointia, ei se ole mitään kokeilua. Mutta tekemisen kulttuurissa on varjopuolia, tai kokeilukulttuurissa, niin kuin se esiintyy lehdissä. Tämä oli Hesarissa. Mitä mieltä te olette tästä? Minkälainen lupaus se on niin kuin firmoille? Tulkaa hackathoniin, niin me tehdään teidän vuoden työt viikonlopussa. Annetaan niille vähän pizzaa ja kolaa, ei tarvitse palkkaa. Menisittekö tuollaiseen hackathoniin? Eikö se kuulosta kivalta? Vuoden työt viikonlopussa. Mä oon järjestänyt itse hackathoneja nyt 4 vuotta, kohta 5 vuotta. Mun mielestä hackathonit on paikkoja, missä pidetään hauskaa. Tämä on se ensimmäinen juttu. Jos niissä ei ole hauskaa, niin se on huono hackathon. Sitten kun niissä on hauskaa, niin niissä tehdään yhdessä juttuja. Se voi olla jonkun uuden asian kokeilemista, se voi olla vähän jonkun tutkiskelua, vähän jonkun tekniikan renkaiden potkimista. Ja sitten kun pääsee tutustumaan johonkin tosi siistiin ja motivoivaan, sitten saattaa olla, että on joku semmoinen wicked problem, joku ongelma, minkä haluaa ratkaista. Ja sitten saattaa olla, että se ratkaisee tai ei ratkaise, mutta syntyy ainakin jotain tosi siistiä. Niitä tarinoita on ihan loputtomasti, mitä kaikkea siistiä niistä voi syntyä. Mutta mun mielestä se on paljon siistimpää kuin se, että mä tein vuoden työt viikonlopussa jollekin toiselle ilmaiseksi. Ja se on varmaan osalle itsestäänselvyyttä, mutta useasti hämmentyy se, että mikä on niin kuin hacklab, mikä on hackathon. Niin tuossa on yksi erotekijä, että hackathon on tapahtuma, missä näitä kokeillaan, missä tehdään, hacklab on paikka. Kansalaistaidosta ei voi puhua ilman hakkerointia. Haluatteko tietää, mitä hakkerointi on? Te tarvitte tuollaisen takin. Sitten tulostimia etenkin niitä hakkeroidaan just tolleen. Joo.
mennäänpäs tähän niin kuin varsinaiseen hakkerikulttuuriin. Se lähtee siitä, että edelleenkin tosi kiva tehdä siistejä juttuja, oppia tekemällä. Se on alkuperäisessä tarkoituksessaan siihen liittynyt edes tietomurrotkaan mitenkään, vaan kyse oli siitä, että oli olemassa joku ympäristö, jotkut välineet, jotkut laitteet, joku teknologia, ja sitten niitä käytettiin niiden suunnittelijoiden mielestä väärin, tekemällä niillä jotain parempaa, jotain erilaista kuin mitä alun perin oli mietitty. Ja hakkerointia voi tehdä sen takia, että se on kivaa. Se on ehkä niin kuin yksi suurimpia syitä. Jos ei se ole kivaa, niin se jossain vaiheessa tekeminen vaan loppuu. Mutta sitten siitä voi olla jotain hyötyä. Okei, se voi olla, että hackathonissa jotain palkintoja, se voi olla, että on joku ongelma, minkä haluaa ratkaista. Mulla oli esimerkiksi, mä valittelin allergiaa tuossa puheen alkuvaiheessa. Mulla on ongelma se, että huonepöly aiheuttaa ihan samanlaisia oireita. Ja mä halusin ostaa sellaisen laitteen, mikä kertoisi mulle, paljon mulla on huonepölyä ilmassa. Sen lisäksi, että mä oon allerginen, niin mä oon myös ihan törkeen laiska. En mä halua imuroida, jos ei se laite kerro mulle, että nyt on pakko imuroida, kun tulee oireita. Se on näppärää, kun ei tarvitse niinku itse tietää, tuleeko oireita, kun se laite kertoo. Sitten sen sijaan, että mä ostaisin sen, niin mä päätin, että hei, mä rakennan sen itse. Se on ollut mulla nyt puoli vuotta työn alla, se mittaa lämpötilaa. Tää oikeastaan kuvastaa niinku tätä hakkerikulttuuria. Varmaan aika moni on kuullut sen kliseen, että ei se määränpää tärkeä, vaan se matka. Ja hakkerikulttuurissa on just kyse siitä. Aika harva lopulta saa oikeasti valmiiksi, mitä ne lähtee tekemään. Mutta sitten se varjolla on tosi kiva ja oppii juttuja, toimii jossain porukassa. Ja jos te haluatte soluttaa tuo hakkerikulttuuri, niin tässä on tämmöinen niin kuin aika lyhyt ohjeistus, miten se tapahtuu. Se voi aloittaa mistä vaiheesta vaan, mutta kannattaa aloittaa tuosta ykkösestä. Tekemällä siistejä juttuja. Tuohon määritelmään ei liity tietokone, eikä koodaaminen, vaan siihen liittyy siistit jutut. Ja sitten kun tekee siistejä juttuja, niin niistä on ihan tosi mukava kertoa muille, oppia tekemällä, opettaa sitä muille. Ja sitten jostain syystä se haluaa niin kun aloittaa alusta, haluaa tehdä lisää siistejä juttuja. Siistien juttujen tekeminen on kivaa. Ja mitä pitää taas korostaa tässä? Teknologia, ihan niin kuin digitalisaatiossa, on se katalyytti, se mahdollistaa juttuja. Et ilman vaikka internettiä, niin okei, ei olisi saatavana tietoa niin paljon. Se on niin kuin teknologia, mikä on räjäyttänyt koko hakkerikulttuuri ihan niin kuin älyttömään kasvuun. Mutta ne on ne ihmiset, mitkä tekee sen kulttuuri. Ei ole mitään kulttuuria, mihin liittyy ihmisiä. Sen takia ihan käsittämätöntä kokeilukulttuurista puhutaan niin kuin prosesseina ja kaikenlaisena sellaisena kanssa. Se lähtee siitä, että on ihmisiä, mitkä haluaa toteuttaa sitä. Jos mä kerron teille vähän, miten hakkeri ajattelee, jotta te voitte käyttää sitä taitona. Hakkerin omasta mielestä ainakin se on niin kuin suorastaan taidetta ja käsityötä se, mitä tekee. Jos te näette, jos te olette tulossa mun työpajaan, niin te näette sen mun pölyn mittari, niin se on aika kaukana taiteesta. Ja sen lisäksi ei mittaa sitä pölyä. Mutta siis se on myös tapa niin kuin kokeilla juttuja ja tutkiskella vähän, että minkälaista tämä olisi, mihin tämä pystyisi. Sen ei tarvitse olla teknistä, mutta hyvin usein ne menee johonkin teknisiin juttuihin. Tuosta tuli mainittu jo tuosta päämäärän tavoittelusta, mutta se tekee sitä tavasta merkityksellisen. Se päämäärähän on itsessään jo merkityksellinen, ei sille tarvitse sinänsä tehdä mitään. Ja sitten mikä siinä on ihan siistiä, että kun pääsee semmoiseen moodiin, niin se tapahtuu ihan automaattisesti. Sitten saattaa huomata vaan, että mä tykkään tehdä juttuja. Mun mielestä on siistiä tehdä siistejä juttuja. Onko jonkun mielestä niin kuin tylsää tehdä siistejä juttuja? Ja luonehtisin sitä ajatusmaailmaa just niin, että se on vähän niin kuin vasara. Mutta sit vaan niin kuin kaikki maailman ongelmat ja asiat rupeaa näyttää ihan nauloilta. Sitten keksii kaikkia just sellaisia ratkaisuja, mitkä ratkaisee sitä asiaa, mutta ainakin oli tosi kiva tehdä niitä. Tämä on se ajattelumaailma. Ja tässä on salainen elämänfilosofia, minkä mä nyt julkeasti paljastan. Jos omaksuu tämän ja äskeisen ajattelumallin, niin on aika päheä häkkäri. Häkkärin tärkeä ominaisuus on olla tosi laiska. Koska muutenkin mä olisin vaan tarttunut siihen imuriin, mä oon allerginen, mä imuroin joka päivä. Se mulla olisi jäänyt tekemättä se laite. Ja vastaavasti kaikessa muussakin virittelyssä, niin jos on vaan ihan törkeän ahkera, niin se tekee turhaa työtä. Paljon siistiä keksintöjä on syntynyt sen takia, kun ei ole jaksanut tehdä jotain. Miten vaikka joku päältä ajettava ruohonleikkuri on syntynyt? Miettikää, joku on varmaan työntänyt sitä oikeasti. Todennut, että mä haluan tehdä tätä. Ja monet muut näistä jutuista on sellaisia kanssa, mitkä on tosi hyvä omaksu.
ottaa haasteita vastaan, toimii ihmisten kanssa, ymmärtää, että oppiminen jatkuu koko ajan, ei ole sellaista, että nyt mä oon käynyt formaalin opiskelun, niin nyt mä lopetan oppimisen. Linus Torvalds on ehkä Suomen kuuluisimpia hakkereita. Linus on tehnyt ytimen Linux-käyttöjärjestelmään, jolla toimii muun muassa koko internet. Ei nyt ihan, mutta lähes. Ja Linus sanoi, että hakkerit saa sisällön, ne saa viihteen ja merkityksen ja arvostuksen, sosiaalisen arvostuksen siitä, mitä ne tekee. Ja se tulee nimenomaan muilta hakkereilta, se arvostus. Linus sanoi paljon muitakin juttuja. Tämä on tosi hyvä puheenvuoro, minkä hän on itse asiassa kirjoittanut nyt jo kyseenalaiseen kirjaan Hakkerien liikka. Mutta jos maailma on sellainen, kun alussa vähän summas, omaksus näitä taitoja, niin mitä mahdollisuuksia se avaisi? Tuo ilmiselvä juttu totta kai, että se on työelämässä aika hyödyllinen taito. Kaikista ei tule koodareita, vaikka koodausta opetettaisiin kaikille. Mutta en mä tähän mennessä huomannut, että kaikki olisi vaikka biologiakaan, vaikka biologiaa on opetettu aika paljon. Mutta se kuuluu ihan perusoikeuksiin, että annetaan mahdollisuus siihen. Tietää perusteet, pystyy valitsemaan. Tunteeko teistä kovin moni maailmantason nokkahuilistaja? Kaikki opettelee soittaa nokkahuilua koulussa. Mun mielestä koodaaminen on aika paljon hyödyllisempi taito kuin se nokkahuilu. Kyllä mä varmaan vieläkin osaisin soittaa ostakaa makkaraa, mutta mä en tiedä, onko se kauhean hyödyllistä. Ei se mun mielestä ollut kauhean kivaakaan. Eikä täyttänyt käsitystä siististä jutusta. Jos mä soittaisin sen teille, niin todennäköisesti teillekään ei olisi kivaa. Se on semmoinen tietynlainen yleissivistys, se on semmoinen niin kuin kieli, millä voi kommunikoida ihmisten kanssa. Ja vaikka kaikista ei pitäisikään tulla koodareita tai mitenkään niin kuin teknisiä tekijöitä, mutta voi funtsia silti, että voisiko musta tulla. Se takaisi kuitenkin aika hyvän työelämän, aika paljon tekemistä. Nyt on jo ihan älytön pula sellaista ihmistä, esimerkiksi jotka ymmärtää mikään lohkoketjuteknologia, puhumattakaan, että osaisi käyttää sitä. Ei varmaan tarvitse nähdä työttömiä päiviä silloin. Jos laajentaa skouppia, puhutaan elämästä eikä työelämästä. Niin kuin tuli mainittua paljon ajattelutavoista ja oppimisesta, se on ennen muuta, se on niin kuin teknologia rupeaa muodostumaan osaksi niin kuin elämäntapaa, johon liittyy koko ajan se mielekkyys. Sillä pystyy luomaan yhteisöllisyyden tunnetta itselleen ja muille, osallistumaan verkostoihin paljon laajemmin. Somesta olette varmaan kuulleetkin jo eilen, en syvennyt siihen sen enempää. Mutta sillä voi myös ottaa kantaa, erilaisia aktivismin muotoja. Se voi olla laillista, vaikka kansanmuistipalvelu, mikä kirjaa ylös, mitä kansanedustajat on puhuneet ja luvanneet. Vaalien alla oli viimeksi tehnyt joku jyväskyläläinen journalisti vaalivilppikoneen. Se näytti kaikki petetyt vaalilupaukset. Se oli koodannut sen jossain niin kuin yhdessä illassa ja laittanut nettiin, että tästä voisi olla jollekin hyötyä. Aika moni tietää Anonymous-hakkeriryhmän. Päättivät boikotoida Donald Trumpia. Mä ainakin voisin antaa niille koko omaisuuteni siitä hyvästä. Vastaavasti yksi hakkeriryhmä on nyt kaatanut kahtena perättäisenä jouluna Xboxin ja PlayStationin verkkopeliominaisuudet. Ja ne on perustelleet sitä muun muassa sillä, että ihmiset tekisivät jotain yhdessä eikä pelaisi. Se on niin kuin omanlaista vaikuttamista. Se ei nyt ehkä ihan laillista. Oli siinä muitakin motiiveja taustalla, mutta se oli yksi, mitä hän sanoi. Sillä voi ilmaista ja se antaa mahdollisuuden luoda juttuja, mitä ei välttämättä muuten pystyisi luomaan. Mä en esimerkiksi osaa tehdä käsilläni yhtään mitään. Nämä soveltuu niin kuin näppäimistön hakkaamiseen tai ojan kaivamiseen, mutta ei nämä sovellu niin kuin vaikka kauniitten asioiden veistämiseen puusta. Ja just näistä asioista hakkerikulttuurikin on syntynyt. Sen lisäksi teknologia yhdistää. Tuossa on jotain listattu asioita, millä tavalla se yhdistää. Nämä on niin kuin esimerkkejä enemmän, juttuja, mitkä
herättää ehkä ajatuksia, erilaisia yhteisöjä. Mutta kaikissa niissä nousee taas esiin se arvostus. Ihmiset arvostaa, jos ne menee vaikka johonkin musiikkifoorumille juttelemaan, niin ne arvostaa niiden muiden muusikoiden kommentteja. Ne saa sieltä itselleen semmoista arvon tunnetta. Jos ne menee valokuvausfoorumille, niin ne saa sieltä ihan erilaisia juttuja. Mutta sen lisäksi, että se yhdistää arvon tunteen kautta, niin se yhdistää myös mitä niin kuin käsittämättömimpien mielenkiintojen kautta. Jos menee katsomaan vaikka jonkun Flickrin erilaisia yhteisöjä, että mistä kaikista ihmiset laittaa kuvia, niin se sieltä löytyy niin kuin vaikka se, että jos mulla on mukana tuommoinen läppärilaukku, niin ihmiset ottaa valokuvia sitä, mitä niillä on läppärilaukussa, niin sitten ne keskustelee niistä. Se saattaa niin kuin muuten olla silleen vähän kiusallista, jos mä niin kuin kysyisin jollekin, että hei, vertaillaanko läppärilaukkuja. Sitten se on ihan ok netissä. Semmoinen Hackerspace-liikkeen isä ja semmoinen kehittäjähahmo Mitch Altman sanoi TEDx-puheessaan, että ihminen on aina tarvinnut erilaisia yhteisöjä, aina hakeutunut yhteisölliseen porukkaan. Ja tämmöiset Hackerspaceit on syntynyt siitä, että tietyn tyyppisille ihmisryhmille ei ole ollut sellaisia sosiaalisia verkostoja, mihin on halunnut hakeutua. Ja tämä on antanut tavan, jotta he löytää myös itselleen jotain. Sen lisäksi teknologia mahdollistaa. Se antaa mielekästä tekemistä. Se voi antaa uraan, se voi auttaa oppimaan kaikkia juttuja. Esimerkiksi siinäkin on monta tasoa, voi oppia vaikka pelaamalla. Mä en niin kuin keksi, miksi mä olisin halunnut opiskella vaikka keskiaikaista feodaalijärjestelmää. Mä pelasin sellaista peliä, että mä en pärjännyt siinä, kun mä en tuntenut sitä. Mun piti junailla vallankaappauksia ja muuta, ja mä epäonnistuin niissä aina. Mä olin kauhean pahoillani siitä, ja siinäkin mun piti opiskella sitä. Sitten se tapahtui vaan niin kuin ihan huomaamatta. Sitten tämmöisiä oppimisen tapojakin voi tulla siitä. En mä tiedä, onko se mitenkään hyödyllistä, mutta voin pahan paukutella, kuin moni teistä tietää. Ja sitten mun mielestä tärkeintä mahdollisuuksissakin on, teknologian kanssa toimiminen lisää aina uteliaisuutta, kun pääsee sitä tietystä alkufobiasta yli. Ja sitten kun ihminen on utelias, niin se pystyy tekemään ihan mitä vaan. Ei ole sellaista asiaa, mitä ei saa selville, jos on vaan riittävästi uteliaisuutta ja aikaa käyttää siihen. Pystyy onnistumaan asioissa, esimerkiksi mä koin suuria epäonnistumisen tuntemuksia teknisen työn tunneilla juuri kun kerron niistä, mihin mun kädet soveltuu, niin ne ei soveltunut niihin kauniitten puuesineiden veistämiseen. Mutta sitten ne yllättäen soveltuu aika hyvin niin kuin softan tekemiseen koneella. Ja sitten mä tykkäsin siitä. Ja samalla tavalla se loi mulle niin kuin semmoista tunnetta, että hei, mä osaan tehdä jotain, mähän on hyvä. Jotkut muutkin arvostaa. Joku oli vielä sitä mieltä, että halusi monta vuotta maksaa mulle palkkaa siitä, että mä tein niillä käsillä niistä näppäimistä hakkaamista. Ja sitten kun löytää mielekästä tekemistä ja mielekkäitä yhteisöjä, niin se luo sosiaalisia ympyröitä, vähentää syrjäytymistä. Jos se luo jollekin työpaikan, niin se on ainakin mun mielestä niin kuin aika hyvä mahdollisuus, jota ei olisi avautunut välttämättä ilman. Ihmissuhteitakin voi luoda. World of Warcraftissa on vietetty häitä. Voi olla, että on vietetty enemmän häitä kuin tässä talossa tai Pieksämäellä. Se on aika jännä. Yhtenä keissinä Hacklab Mikkeli. Me yritetään toteuttaa näitä asioita omien kykyjemme mukaisesti. Lyödään ensin vähän faktoja. Täysin avoin, täysin yhteisövetoinen työtila, joka muokkautuu sellaiseksi kuin yhteisö haluaa. Tällä hetkellä yhteisö on tosi kiinnostunut rakentelusta, kaikista digitaalista jutuista, taiteista. Meillä on keskiviikkohack, joka torstai. Jos olette Mikkelissä, niin suosittelen tulemaan sinne katsomaan ihan hands on, että miltä semmoinen yhteisö näyttää. Niitä on Suomessa muuallakin. Hacklab.fi on saitti, mistä pystyy tsekkaamaan, missä niitä on muualla. Suosittelen käymään sellaisia, jos ei ole koskaan käynyt. Ne on kaikki vähän erinäköisiä, että kannattaa kiertää vaikka kaikki. Hacklab Mikkeliä ylläpitää samanniminen yhdistys, jonka ainoa tehtävä on suoriutua lain määräämistä tehtävistä palvella sitä yhteisöä. Tuli mainittu, että Suomessa on 12 hacklabia, maailmalla 1200. Se on tällä vuosituhannella syntynyt liike, eli kasvu on ollut ihan älyttömän nopeata. Useita satoja hacklabeja on perusteella tälläkin hetkellä. Ja jokainen niistä on vähän erinäköinen. Se riippuu siitä, että minkälainen porukka sitä on ollut tekemässä, mistä ne on ollut kiinnostuneita,
ketä ne on löytänyt siihen mukaan. Ja tuossa on niin kuin kaava, miten Mikkelin häkläp on rakennettu. Me on otettu autotalli. Kyllä niin kuin te tiedätte kaikki sellaisen autotallin, missä ei enää ole se auto. Siellä on kaikkia mööpeleitä ja laitteita ja siellä voi pakoilla kotitöitä ja nikkaroida kaikkea ja käyttää sitä varastona. Otetaan semmoinen autotalli. Sitten otetaan olohuone, missä on kiva olla. Ja sitten otetaan semmoinen studio, missä pystyy suunnittelemaan ja äänittämään tai piirtelemään, tekemään jotain luovaa, laitetaan ne yhteen. Ja mä luonnehdin näillä kolmella termillä sitä perustaa, millä Häkläp seisoo Mikkelissä. Se on niin kuin ideabasaari. Siellä on tosi paljon, vähän niin kuin torin tapa, että ihmiset voi tulla sinne ja törmätä ja niille jää jotain käteen sieltä. Basaari sen takia, se on lainattu avoimen lähdekoodin kirjasta Katedraali versus Basaari. Katedraali suunnitellaan piirustuksissa, sinne palkataan arkkitehti, se rakennetaan, sinne kestää paljon aikaa, se vaatii paljon rahaa. Basaari syntyy sinne, missä on ihmiset. Se on tasavertainen alusta, missä kaikilla on samat välineet käytettävissä, taustat ei vaikuta mihinkään, kaikki pystyy samalla tavalla toimimaan siellä, kasvamaan sen oman asiansa kanssa. Ja ponnahduslauta siinä, että sieltä voi löytää juuri äsken mainittuja mahdollisuuksia. Siinä kolme kulmakiveä, millä se seisoo, kolme arvoa. Jos olet tulossa työpajaan tänään, kuulette lisää näistä. Jotta jää aikaa keskustelulle, niin mä siirryn tulevaisuuteen. Tuossa kuvassa oleva robotti, InMov, on avoimeen lähdekoodiin, avoimeen suunnitteluun, avoimeen 3D-malleihin perustuva robotti. Se on ihmisen kokoinen. Se on tosi siisti. Mä en jotain Häkläpissä rakentaa tollanen. Jos kiinnostaa rakentaa tollanen, niin sinne kannattaa tulla sitäkin suuremmalla syyllä. Mä näin viime syksynä tuon liveenä, se oli ihan siisti. Reagoi puheeseen, sille pystyi heittämään niin kuin pallon, se otti sen ilmasta kiinni. Jos mulkoillaan kristallipalloa. Mä otin kolme nostoa tähän, mitkä mun mielestä on tulevaisuudessa asioita, mitkä tulee muuttamaan ihan älyttömästi asiaa. Digitaalinen älykkyys. Ja mun mielestä älykkyys tarkoittaa sellaista, niin kuin, jos te käytätte Netflixiä vaikka, niin se on niin kuin älykkäin tuntunen palvelu, koska se suosittelee teille sitä, mitä te halusitte alun perinkin nähdä. Oikeasti te olette siinä ne älykkäät ihmiset, kun te on niin hyvä leffamaku ja sitten se vaan niin kuin yhtäkkiä tietää sen. Mutta se johtuu just siitä, että siellä on jotain tekoälyä taustalla. Se on muotoiltu sellaiseksi, että se vastaa sitä tarvetta, mikä teillä on. Se ei yritä myydä kaikkia blockbustereita, se ei ole sellainen mainosplatta, vaan se myy teille sitä, mitä te haluatte alun perinkin nähdä. Ja tämä pohjautuu taas siihen empatiaan. Pitää ymmärtää. Jotta joku asia tuntuu älykkäältä, niin sen pitää vastata tasan sitä, mitä itse haluaa, sitä yksilöllistä vaatimusta. Toinen asia, mikä tulee muuttaa tosi paljon juttuja, on kun kaikki maailman asiat on netissä. Nyt on yleensä ihmiset ollut netissä, tietokoneet ollut netissä, puhelimet. Mutta mennään ennen pitkään siihen, että siellä on niin kuin kaikki maailman asiat. Se voi olla vaikka maaperä, se voi olla karjaa, kotieläimiä. Se voi olla omat sisäelimet on netissä. Ei ne varmaan twiittaile siellä, mutta tekee jotain muuta. Gartner on sanonut, että 50 miljardia asiaa on internetissä 2020. Ja niistä suurin osa ei ole tietokoneita. Ne on jotain ihan muuta. Eikä ne kommunikoi välttämättä ihmisten kanssa. Mutta se antaa ihan älyttömiä mahdollisuuksia. Jos joku skeittiramppi voisi vaikka kommunikoida, että milloin se on vapaa. Tai milloin siellä on joku muu, jos haluaisi skeittailemaan. Ja viimeisenä mä nostin tuon virtuaalitodellisuuden. Tarjoaa ihan älyttömiä mahdollisuuksia siihen, miten voidaan laajentaa meidän omia kokemuksia, sitä, mitä me nähdään nyt, tuoda tähän uusia elementtejä tai hyödyntää sitä viihteen tai hyödyn kautta. Ja mä mietin, että miten mä niin kuin visualisoin tai havainnollistan tuota, niin kuin tulevaisuuden kehitystä ja kasvua. Ja mä nostin tuohon datan näkökulmaksi. Mä työskentelen aika paljon datan kanssa, niin se on asia, mistä mä tiedän. Ja sen takia mä ajattelin, että tämä ehkä niin kuin havainnollistaa sen kehityksen sellaista niin kuin radikaalia suuntaa. Ihmiskunnan historiasta vuoteen 2003 dataa on kertynyt 1 000 000 teratavua. Hyvässä tietokoneessa on niin kuin 1 teratavun kiintolevy. 1 000 000 sellaista. Siinä mahtuu koko ihmiskunnan historia. 2013 saman verran syntyi 2 päivässä. Toi on vanhaa dataa. Nyt on 2016. Jos se kehitys kulkee datan suhteen tuossa, niin missä se kulkee muissa asioissa? Ei ehkä yhtä radikaalisti, mutta suunta on tämä.
Ja samaten tämä, että 2011 20 kotitaloutta tuotti enemmän dataa kuin koko internet 2008. Siinä voi koittaa miettiä niitä tulevia kansalaistaitoja, miten tämän kaiken datan niin kuin hahmottaa ja ymmärtää. Jos miettii tiedon määrän kasvua vaikka siinä, että otetaan uutiset. Ihan enemmän saa uutisia kaikkialta. Ennen kuin ne päätyy lehtiin, ne päätyy Twitteriin. Uutiset on ihan niin kuin useampaa tyyppiä. Ne voi olla someviestiä, ne voi olla kuvavirtaa, ne voi olla sanomalehtiuutisia, TV-lähetyksiä, radiota. Sen lisäksi ne on yhä epäluotettavampia. Jos meillä on Helsingin Sanomat, meillä on The Guardian, meillä on MV-lehti, meillä on jonkun omia twiittejä, mihin niistä voi luottaa? Mut silti sitä dataa on aivan järkyttävä määrä enemmän. Tällainen herrasmies kuin Licklider 60-luvulla johti Yhdysvaltain puolustusministeriön teknologiakehitysyhtiötä ARPAa. Ja hän sanoi silloin, että jo silloin osuvasti, mikä ei ole vieläkään muuttunut, mutta toivottavasti tulevaisuudessa muuttuu. Tietokoneet on ihan älyttömän hyviä löytämään ratkaisuja ongelmiin, mutta mitä me oikeasti haluttaisiin, että ne löytäisi niitä ongelmia, niitä keskeisiä kysymyksiä. Ja nyt mulla on jäljellä yksi ainoa sitaatti, ei niin suurelta ajattelijalta. Uteliaille ihmisille on ihan älyttömästi siistiä juttuja luvassa. Me voidaan saavuttaa älyttömiä asioita, jos me halutaan. Se teknologia kehittyy joka tapauksessa, joko meidän kanssa tai ilman. Toivottavasti meillä jää aikaa vielä keskustelulla. Kelles heitetään? Ja mikäli haluatte Häkläbeistä tietää lisää, niin tulkaa työpajaan. Se saattaa olla kyllä täynnä, mutta käyttäkää kansalaista ottelemattomuutta. Joo, mitä siellä Häkläbeissä on saatu aikaiseksi? Jotain konkreettisia esimerkkejä? Konkreettisia esimerkkejä on näytillä, jos haluan nähdä konkreettisesti, niitä on näytillä käteni osoittamassa suunnassa tuossa. Mutta siellä meillä on muun muassa juurikin tämä mun tekemä sensorisysteemi, mikä piti mitata huonepölyä, mutta mittaakin lämpötilaa. Sitten siellä on tehty muutakin hyödyllistä, muun muassa skeittilauta, missä on moottorit, ettei tarvitse itse potkia vauhtia siihen. Siellä on tehty muun muassa pieni puunuija. Se on ihan niin kuin tosi laidasta laitaan. Jotkut on tehnyt vilkkuvaloja, se on niin kuin ehkä tärkeä juttu, mistä kaikki aloittaa. Mä en tiedä, mikä viehtymys ihmisillä on siihen, mutta kaikki, missä lähtee valoa tai ääntä, niin ne on siistejä juttuja. Me on korjattu autorataa. Yksi tyyppi on rakentanut sähköllä toimivan moottoripyörän, sähköllä toimivan mopon, kaikenlaisia lentäviä vempaimia. Mutta nämä on ehkä kaikki semmoisia niinku teknologiajuttuja, paitsi se puunuija. Mutta sitten siellä tapahtuu aika paljon myös niinku huonekalujen entisöintiä ja tommoista niinku, ehkä niinku perinteisempää käsityötä. 3D-tulostaminen on myös suosittu, sillä voi tehdä aika paljon erilaisia kokeiluja, miten jotain voisi tehdä. Ei lisättävää. Oletteko te niin kuin tyrmistyneitä vai niin kuin silleen hämmästyneitä? Lähinnä, mistä tämä kuppi on vedetty vai että niin kuin tämmöisiä juttuja siistiä? Oi ei, sä oot niin kaukana. Varokaa päitä. Tuosta Häkläbistä, niin kuinka paljon siellä on esimerkiksi tämmöisiä niin kuin nuoria kautta nuoria niin kuin aikuisia, onko sen pääasiallinen ryhmä kuuluu siihen ja kuinka paljon te pidätte yhteyttä esimerkiksi eri maiden niin kuin Häkläbien kanssa? No meillä on aika jännä sattuma sinänsä, valtaosa jäsenistä nuoria miehiä. Se oli varmaan aika iso yllätys kaikille. Mitä mä sanoisin silleen hatusta, sanon siitä ehkä täysikäisyyden kieppeiltä sinne 30, niin miehiä on varmaan 70%.
Meillä on jonkun verran sit naisjäseniä ja vanhempia jäseniä myös, mutta tota, kyllä se pääryhmä on, on niin kuin nuoret miehet. Ja taas kansainvälisesti me ei kauhean paljon kommunikoida muiden kanssa. Kaikki häkläbit on aika hajanainen ryhmä, ei ole mitään kattojärjestöjä eikä mitään sellaisia niin kuin organisaatioita, mitkä junailisi sitä. Jotain tapahtumia on, me ei ole saatu aikaiseksi vielä lähteä niihin. Kansallisella tasolla taas kerran kaksi vuoteen yleensä törmätään muiden läbien kanssa ja kilpaillaan roboteista ja hengaillaan ja vaihdetaan ajatuksia. Et se on, se on niin kuin tiiviimpää, mutta siinä on just se haaste, että se, se pitää niin kuin lähteä itse organisoituvasti ja nähdä aika paljon vaivaa, että saa kaikki siihen niin kuin langan päähän. Kiitos.